Moi, mä oon Alpan suunnittelija Aino-Maria ja mä esittelen sulle meidän Straight Neuletopin. Straight Neuletoppi on suunniteltu ympärivuotiseen käyttöön. Kesällä sä voit käyttää sitä ihan sellaisenaan neuletoppina tai sitten sä voit muodostaa sitä kivoja asukokonaisuuksia neuletakkien alle. Mutta talvikaudella toppi toimii myöskin neuleliivinä, eli voit pukea alle esimerkiksi poolopaidan tai kauluspaidan. Straight tarkoittaa suomen kielessä salmea. Ja mä oon tämän topin suunnittelussa inspiroinutkin tuommoiset saaristossa eri vesialueiden väliin muodostuvat salmet, jotka muodostaa sinne kiehtovia vesireittejä. Ja sieltä tunnelmasta mä oon lähtenyt tuotetta suunnittelemaan. Koko suosituksesta sen verran, että jos ensisijaisesti haluat käyttää kesäkaudella ja tykkäät aika tyköistuvasta istuvuudesta, niin ota sun normaali kokonumero. Mutta jos haluat neuleliiviksi erityisesti, niin siinä tapauksessa voit ottaa yhden kokonumeron suuremman. Neuletoppi on kokonaan muotoon neulottu ja kaikki tuotteen yksityiskohdat, ylälantiolla oleva halkio, kädentiet, kaulaaukko muodostuu silmukka riveistä, jotka on saatu aikaan kavennusten ja levennysten avulla, eli ei mitään erillisiä reunuksia tuotteessa ole. Kaulaaukko on V-kaulaaukko sekä edessä että takana. Sellainen yksityiskohta vielä, että kaulaaukossa on 2 senttimetrin syvyysero, eli voit valita, haluatko eteen syvemmän kaulaaukon vai taakse. Mulla on nyt päällä tämä neuletoppi niin, että takana on syvempi kaulaaukko ja edessä matalampi. Ihotuntumaltaan tämä materiaali tuntuu alkuun vähän rouhevalta. Ja verrattuna meidän muihin alpakkatuotteisiin tai silkialpakkatuotteisiin jopa pikkusen karheammalta. Ja se johtuu siitä pellava kuidusta, joka on siinä. Mutta niin kuin me tiedetään, pellava pehmenee valtavasti käytössä ja näin käyttäytyy myös alpakanvilla. Eli uskalla vaan käyttää, niin se tuote pehmenee. Mutta jos sä oot hirveän herkkäihonen, sä voit myös käsin pestä tuotteen ennen käyttöä. Mä oon testannut ton itse ja se pehmenee jo silloin valtavasti. Jos siis etsit itsellesi laadukasta, pitkäikäistä ja monikäyttöistä toppia, jossa on myös jotain luonnetta ja jonka materiaaliominaisuudet on myös loistavat, Straight Toppi voisi olla sun juttu.